Nuorisoasuntoliitto Nallissa tiedetään, että nuorten asunnottomuutta ennaltaehkäistään parhaiten tukemalla nuorten itsenäistä asumista. Ja me tehdään sitä työtä yhdessä meidän paikallisyhdistysten ja yritysten kanssa. Moni ensimmäiseen kotiin muuttava nuori hoitaa ensimmäistä kertaa omat raha-asiansa ja oman kodin hoidon. Siihen tarvitaan tukea, neuvontaa ja tietoa. Me tarjotaan vuosittain yli 1000 nuorelle asunnonhakijalle oma koti, ja viime vuonna noin 300 asunnotonta nuorta sai myös oman kodin. Läpi Nallin 50-vuotisen historian me ollaan vaadittu nuorille kohtuuhintaista asumista. Me tehdään töitä sen eteen, että jokaisella nuorella olisi koti, jossa on hyvä olla.